Julle, huomenna alkaa sitten mestiskausi. Millä mieli sarjan avauksen? Oikein hyvillä mieli, että kiva päästä pelaamaan. Että on tästä taukoa tullut ja ei ole nyt harkkapelejä ollut hetkeen. Niin mukava päästä pelaamaan. No totta kai hyvillä mielellä, että tämä on kuitenkin odotettu tässä kuukauden verran, että päästään näihin tosi peleihin. No Forssan palloseura vastassa, minkälainen nippu sieltä luistelee vastaan? Varmaan tosi nälkäinen jengi, että kyllä harkkapelejä pari pelattu, niin kyllä repi ja raasta, että kyllä joutuu kaikkes laittaa likoutta huomenna, että saadaan 3 pistettä. No sun kasvattaja seuraa vastassa tuossa sarja-avauksessa, tuoko se mitään lisäboosti? Totta kai se vähän tulee, että pientä jaksarataa se siihen, mutta ei mitään, mennään rennosti vaan. Minkälaisia asioita kiekkomaan pitää tehdä huomenna hyvin, että voitto tulee? No ei, tossa et neljällä ketjulla vaan myllytetään ja kaikki laittaa kaiken likoon, niin kyllä sitten pitäisi hyvä tulla. No, minkälainen fiilis joukkueessa? Tosi hyvä, että kyllä kaikki odottaa tätä, että päästään nyt pelaa tosissaan, että hyvä fiilis on kopissa. No millainen treenikausi sun osalta? No sanotaanko, että nousi johteena, että oli pitkä kesä reenata yksin, että nyt on päästy sitten hyvin tähän vauhtiin mukaan. No nyt tutkapari sulle tulee viereen siihen Erkka Seppälä, minkälaisia taikatemppuja voi teidän ketjulta odottaa huomenna? No joo, että ihan hyvin on alkanut löytyä tuosta raiteen treeneissä, että ei siinä ole, kaikki luistelee hyvin ja pystyy syöttämään hyvin kiekkoon ja sit katsotaan miten se viimeistely toimii, toivotaan, että muutama maalikin sit saadaan tuossa värkättyä. No tuttu tutkapari sulla siinä vieressä, Rasmus Lahnavik, miten teidän kemia on toiminut pienen tauon jälkeen? Tosi hyvin, että Rassen kanssa on tosi mukava pelata. Kiitos. Kiitos. Kuinka tärkeää on saada hyvä startti kauteen? No totta kai tärkeää, että varsinkin ekat ehkä 5 peliä, niin mahdollisimman paljon meidän pitää raapia pisteet niistä. Että alussa ei voi antaa yhtään tasoitusta kyllä. No kuinka paljon voi ottaa siitä virtaa, että päästään pelaamaan sarjaavaus kotiyleisö edessä? No paljonkin, että se on tossa, että saadaan noin ruutanat tonne noin huutaa vähän ja paukuttaa ehkä rumpuja siihen, niin kyllä se tuo aina lisämausta ja varsinkin sitten, että en tiedä onko mitään rajoituksia sen enempää, mutta saadaan mahdollisimman paljon väkeä tonne katsomaan, niin saadaan vähän fiilis tohon. Kiitos. Kiitos.